somekansa setup-esittelyä. Let's go! Aloitellaan pää, eli pelikoneesta. Siinä koppana Lian Li O11 Dynamic Evo. Tulettimia löytyy huurmyykket. Prosessorina toimii Intel i7-13700K. Näyttiksenä tommonen kiva järkäle tuossa RTX 4080. Muistia löytyy 32 gigaa 6400 MHz ja tietenkin Lian Li vesijäy. Come on! Mausena toimii Lamsu Atlantis OG V2 Pro tämmöisillä kivoilla Clash-pädeillä. Näppärä peli. Näppiksenä Akon 5075B+, Silver kytkimi. Mikkinä toimii Elgato Wave DX ja siihen mikseri Wave XLR. Näyttönä AOC:n 24-tuumainen 240-hertsinen. Ja kakkosnäyttönä toiselle koneelle AOC:n 27-tuumainen 144-hertsinen. Kuulokkeena Logitechin tämmöset halppisnappikuulokkeet. Ajaa meikäläisellä asiansa. Streamikoneen koppana toimii Lian Li Lankun 2. Siinä prosessorina AMD:n Ryzen 9 5950X. Näyttiksenä RTX 3060 Ti. Ja siinä on 32 gigaa 3200 MHz DDR4 muistio. Jaa. Streamikonehiiri, Endorfin joku malli. Tunno. Striimasko näissä myös Nossin halppisnäppissä. Lisäksi mulla on Elgato Facecam webkamerana. Tommonen kiva pikku laitti ja siellä on tommonen laajakuva webkamera siihen kylkeen. Stream deckki. Ja tämmönen jalkapedali vielä. Let's go. Tässä vielä meikäläisen settari kokonaisuudessaan. Täällä ihmeet tapahtuu. Älkää välittäkö vanhasta tuolista. Meitsi dikkaa aika paljon tästä mun setupista. Mitä sä oot mieltä? Kommentoi tohon alle. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!